Terve taas ja tervetuloa tähän retkeily- ja kalastusshowhun. Aikaisemmin mä oon jubaillut retkeilystä ja perhokalastuksesta. Ne kannattaa tsekata, jos aiheet kiinnostaa. Tällä kertaa hypätään uistinkalastuksen kiehtovaan maailmaan. Tarkastellaan vähän erilaisia uistimia. Eli mulla on tässä vaappuja, lippoja, liitsejä ja lusikkauistimia, mitä mä oon käyttänyt Lapin reissuillani. Mä kalastan pääsääntöisesti järvivesissä, pienissä lammissa ja tunturijärvillä. Eli se on se näkökulma tässä hommassa. Eli minkälaisia uistimia mä oon käyttänyt tunturijärvien koluamisessa. Ja sitten kun mä oon kertonut jotakin näistä uistimista oman painavan mielipiteeni, lopuksi mä siteraan vielä Raamattua. Mulla on tässä Raamattu, sekään ei näy kameralle näköjään. Sieltä löytyy totuus tähänkin asiaan, miten tämä homma oikeasti toimii. Mutta aloitetaan vaapuista. Vaapuissa on hyvää se, että malleja löytyy ihan tolkuton määrä. Värejä löytyy vielä enemmän. Tai vaapun paras puoli on siinä, että se on hyvä käsialauistin. Eli vaapulle pystyy antamaan kelausnopeudella tai kelaustavolla pystyy antaa paljon eloa. Silloin se kalastaa paljon paremmin. Uppoavat mallit on mun mielestä parempia järvikalastuksessa. Ne lentää paremmin kuin nuo kelluvat. Kelluvat varsinkin on vasta tulee vähän nihkeitä heittää. Kellovissa vaapuissa on se hyvä puoli, että ne pystyy taas sitten virran mukana uittamaan pitkällekin. Eli kellovilla vaapuilla pystyy tietyissä paikoissa kalastamaan semmoisiakin paikkoja, mitä millään muulla uistinmallilla ei pysty kalastamaan. Viime reissulla esimerkiksi oli semmoinen paikka, missä joki laski semmoiseen isoon suvantoon tai järveen. Ja siinä pystyi ihan sinne sumanon keskellekin, tai sanotaan niin pitkälle kuin siima riitti. Eli mun tapauksessa mulla oli suunnilleen 100 metriä siimaa kelalla, niin pystyi heittämään kelluvan vaapun sinne virtaan, ja se veti sen keskelle sitä järveä sen uistimen. Ja sillä pystyi kalastamaan semmoisissa paikoissa, millä ei heittopituus millään muulla systeemillä olisi riittänyt. Vaappuja mä oon käyttänyt kaikkein vähiten järvikalastuksessa itse. Suurin syy on siihen se järjetön koukkumäärä, mikä vaapuissa on. Eli vaapuissa on monesti, pienessäkin vaapussa on 6 koukkua, mihin kala tarttuu. Ja se on sinänsä hyvä asia, että kalat tarttuu, mutta se huono puoli on siinä, että 1 koukku on aina jossakin silmässä kiinni tai jossakin muussa. Eli kaloja joutuu ottamaan tai tappamaan silloinkin, kun niitä ei halua tappaa. Ja Lapissa kalastamisen yksi riemu ja ongelma on siinä, että siellä tulee kaloja välillä aika paljon ja välillä myöskin niitä pieniä kaloja. Ja niitä olisi kiva päästää silleen takaisin, että ne kalat olisi suunnilleen kunnossakin. Sitten vaappujen koosta. Itse mä valitsisin Lapin reissulle koot, mitkä on isommillaan 7 senttiä pitkiä. Eli 7 senttiset tämmöiset vaaput olisi kaikkein pisimpiä tai isompia, mitä mä käyttäisin. 5 senttiset ja sitä pienemmät on mun mielestä parempia. Ne toimii paremmin sitten raudulle ja harjuksellekin. Väreistä sen verran mun lempiväri on niin perhossa kuin vaapussakin fluori-oranssi. Tai niin sanottu ambulanssiväri. Musta hopea on hyvä väri. Samoin kulta, musta selkäne. Eli muutamalla perusvärillä mun mielestä pärjää tosi pitkälle.
Mulla on pääsääntöisesti käytän Rapalan Countdownia tai sitten Jointed uppoavana versiona, mikä on yksi mun lempiuistimista ollut aina. Tätä on tosi kiva uittaa. Sitten mulla on tässä vielä muutama pikkuvaappu malliksi. Tässä oli siis tyylilajina valittu tämä rannalta heittäminen, mutta sitten nämä, mainitsen nyt kuitenkin tässä pienet mikrovaaput. Näitä mä oon käyttänyt tunturivesissä silloin, kun mulla on ollut suppilauta tai joku muu vene mukana, niin on noita uittanut siellä perässä. Ne on erinomaisia kans vaappuja, mutta ne ei lennä juurikaan mihinkään. Tänään syödään sitten ahventa. Mikä siinä sen niemellisempi. Jatti pikku seniori. Mut sitten siirrytään lippauistimiin. Tämmönen lottolippa on varmaan kaikkein tunnetuin Lapin uistin. Aina kun keskustellaan uistimista ja Lapista, niin Lotto on mainittu siellä. Se on hyvä uistin, hieno uistin. Lipoissa on hyvää se, että niitä pystyy heittämään sutkot pitkälle joissakin malleissa. Esimerkiksi nuo Lotot on pitkäheittoisia. Kuusamon kumma on kanssa suhteellisen painava ja lentää kohtalaisen hyvin. Sitten tämmöiset pienet mepsit, nämä ei lennä juurikaan enää mihinkään. Ja samoin Vibraxkin alkaa olla siinä, että jos keskellä järveä pitää heittää, niin ei ole ensimmäinen valinta siiman päähän. Ne on hyvin kalastavia uistimia ja sitten niissä on se hyvä puoli, että näissä on täysin erilainen uintiliike verrattuna muihin noihin uistimiin. Tai ehkä pitäisi puhua enemmänkin uintijäljestä. Eli tämä lippa, kun se pyörii tuossa, niin se tekee erilaista meteliä siellä vedessä kuin mikään muu uistin. Ja sen takia on hyvä olla erilaisia uistimia, että jonakin päivinä saa sitten jonkunmallisella uistimella paremmin kaloa kuin toisenlaisella. Lipolla on muutama huono puoli, mistä mä en pidä. Se on se taipumus nousta pintaan. Eli tämä samainen lippa, kun se pyörii, se antaa sen verran vastuttaa, että lippa nousee herkästi veden pintaan. Jos pitää kalastaa syvällä, niin lippakalastuksessa joutuu keskittymään siihen aika paljon, kelaamaan tosi hitaasti. Sitten lippojen yksi huono puoli, että nämä on huonoja käsialauistimia. Yleensä lipat on sellaisia, että ne heitetään jonnekin ja sitten sä kelaat sen pois. Ja kun kelaus loppuu, niin ton pyöriminen loppuu ja tavallaan sen lipan luontainen uintiliike loppuu. Se ei välttämättä tarkoita sitä, että se lopettaa kalastamisen. Esimerkiksi Lotto pikkasen vaappuu siellä. Mutta esimerkiksi sitten nämä tämän tyyppiset lipat, niin nämä vaan vajoo pohjaan. Se on se ehkä huonoin ominaisuus näissä, mistä mä en erityisesti pidä. Ja se on myöskin se syy, minkä takia mä en pidä tätä parhaana tommosena uistinmallina Lapin järvikalastukseen. Pienet lipat on hankalia tuules heittää, eli tämmönen, mikä painaa gramman tai alle, niin ei lennä mihinkään. Tässä on jo vähän massaa. Tää lentää jo ihan hyvin, koska tää ollut 7 vai 5 grammaa painava. Tällä pystyy jo kalastamaan ihan pitkälle. Ja pidän kaikkein parhaimpina lippamalleja tämmöisen, missä on rungossa painoa. Eli tässä on Kuusamon painolippa. Siinä on paljon painoa ja tää lentää pitkälle ja sitä myöskin pysyy paremmin siellä pohjan tuntumassa kuin esimerkiksi tämä Lotto. Jos mun pitäisi valita joku tietty lippa Lappiin, niin viime vuosina kaikkein paras malli näistä on ollut Kuusamon kumma, jota mulla on tässä 2 kappaletta. Kaikista lipoista, mitä viime vuosina on kalastettu, niin tämä on ollut ylivoimaisesti tehokkain. Toi neitokainen tykkää kalastella näillä. Just tästä vähän pintaa. Ja se on saanut tosi hyviä harjuksia ja muutaman taimenenkin kummalla. Kumma on meidän viime vuoden reissulla pessy Loton mennen tullen. Ja kumman etu on Lottoon verrattuna on tosiaan se, että tämän luontainen uintikyvys on syvempi kuin Lotolla, eli tämä ui syvemmällä luontaisesti kuin Lotto. Toinen hyvä puoli tässä on, että tätä pystyy tämän uintiin säätämään, tätä lippaa taivuttamalla. Mä en ole tätä hirveästi kokeillut vielä, ei tätä mitä mä nyt sanon ei kannata ottaa totuutena, mutta mä oletan, että jos tätä levittää näin, tälle tulee enemmän vastusta ja se nousee enemmän pintaan. Jos sä taivutat tästä niin kapeaksi tämän lipan, kun sä pystyt, tulee vähemmän vastusta ja silloin tää ui lähempänä pohjaan. Hyvin harvalla lipalla pystyy vaikuttamaan sen uintiin millään tavalla, mutta kummassa pystyy. Kumma on erinomainen uistin. Suosittelen jokaista
edes kokeilemaan. Mitäs sitten lipoista vielä? Ei kai siinä mitään muuta. Laittelen kuvia tähän päälle ja katsotaan löytyykö tuolta mitään hyvää matskua, että voi sitten laittaa tuohon myös. Sitten siirrytään erilaisiin liitseihin. Mä käytän yleensä oliviväristä mustaa, joskus oranssia myöskin, mutta olivi on ollut viime vuonna se kaikkein paras väri. Sitten musta on hyvä väri. Tommonen ihan perus lyijyvärinen toimii ihan hyvin, mutta punaiset ja oranssit toimii myöskin. Näiden hyvä puoli on se, että näitä voi sitoa itse. Ne on halpoja, kun sitoo itse. Sitten nämä on ihan puhtaasti käsialauistimia. Näissä ei ole mitään kunnollista uintiliikettä, eli se käsiala määrittelee oikeastaan se, että kuinka kalastavia nämä on. Jos liitsin heittää jonnekin ja kelaa sukkana takas, niin se ei ole semmoisena parhaimmillaan. Lipat on parempia semmoisessa. Mutta sitten kun tällä antaa liikettä, niin tämä on äärimmäisen kalastava uistin. Elää vedessä tosi hyvin. Noin marabu, sulan siikaset, tai mikä tämä nyt sitten onkaan. Huono on se, että nämä tarttuu pohjaan, eli tämä uintitapa tai kalastustapa näillä on monesti, että näillä halutaan päästä pohjan lähelle. Ehkä jopa pomputella pohjaa pitkin, niin se tekee sen, että sellaisessa paikassa, missä on kivinen pohja, niin nämä monesti kiilautuu sinne kivien väliin, ja se ei lähde sieltä sitten millään muulla keinoilla pois kuin pistämällä siimat poikki. Sitten nämä ei ole myöskään parhaimpia silloin, jos pitäisi pinnan tuntumassa uittaa. Mun mielestä parhaat litsit on sellaisia, että ne on painoltaan semmoisia, että niitä on just mukava heittää virpalla, tuollaisella UL-virpalla. Tässä on 3-grammanen pää. Tää on alle 3 grammaa. Eli ne on sukkot kevyehköjä. Se tekee myöskin sitten sen, että ne ei ole myöskään maailman pitkäheittoisempia. Jos tekee pitkäheittoisen liitsi, missä on esimerkiksi 10-grammanen pää, niin se on sitten taas mun mielestä, se ei taas enää ui niin kalastavasti. Se vajoo niin nopealla liikkeellä, että sillä on vaikea kalastaa pintaa pitkin, jos tarvii kalastaa. Siksi mä kalastan pääsääntöisesti vaan pienillä kevyehköillä liitseillä. Erinomaisia vieheitä. Monesti on käyttänyt noita nimenomaan sitten jokivesissä, kun jokivesissä tarvii ronkkia, joissa olevia kuoppia ja kiven takuisia ja semmosia, niin siihen se on erinomainen peli. Kela näet. Mutta sitten
viimeinen uistinmalli ja se kaikkein paras mun mielestä järvikalastuksessa. Eli erilaiset lusikkauistimet. Lusikkauistin on monessa paikassa yksinkertaisesti kaikkein tehokkain ja monipuolisen uistin, kun kalastellaan Lapin järvissä ja lammissa. Tämmöinen pieni lusikkauistin lentää pitkälle, sillä pystyy helposti kalastamaan sekä pinnassa että pohjassa. Pystyy heittämään myöskin lyhyitä heittoja, se on ihan kalastajan oma valinta, millä tavalla heittää. Tätä pystyy uittaa todella monipuolisesti. Kaikista näistä uistimista, mitä mä oon käyttänyt, niin lusikkauistimilla mä oon saanut ylivoimaisesti eniten kaloja. Ainoa huono puoli, mikä näissä on, niin on tämä samainen kolmihaarakoukku. Mä pyrin aina katkaisemaan tuosta ton yhden koukun pois, jolle mulle jää lusikkauistimissa on kaksihaarakoukku. Sitten mä yleensä myöskin otan tuolta nuo kaikki väkäset pois, että se kalojen vapauttaminen helpottuu. Mä kalastan pääsääntöisesti ultralight vavolla, niin ne on sen verran pehmeitä, että ne pitää kyllä kalan kiinni, että se väkänen on siellä täysin turha asia. Vähän lusikkoistimen koosta. Mä tykkään kaikkein eniten tämmöisistä 7-grammasista lusikoista. Nämä on tämmöisiä norjalaisia lusikoita kuin Lil Lauren nimisiä. Myöskin Solkroken Special on hyvä. Samoinkin Räsäsen piensin versio. Tämä on 6-grammanen. Erinomainen uistin. Nuo pienet lusikkoistimet on luotetaan semmoisia, että ne kelpaa kaikille kaloille. Eli siihen ottaa harjus, rautu ja taimen kiinni. Et jopa rautaa, mikä pidetään yleensä, että se ei ole välttämättä kaikkein helpoin uistimella saatavana, niin ne kyllä syö näitä pieniä lusikkauistimia. Mä en tiedä, mainitsinko mä noista lippujen koosta mitään, mutta mä kalastan tosiaan siis pääsääntöisesti ultralight välillä, niin mä yritän pitää, että viehden painot pysyy 10 grammasta sitä alle, että hyvin harvoin kalastan yli 10 grammasella uistimilla missään Lapissa. Hieno kala. Ihan kiva harjus. Tämä meinaan syödä. Mutta sitten, tää alkaa olla loppupuolella. Lupasin vielä tässä siterata raamattua, mikä mulla on tässä. Ja tässä tulee nyt sitten totuus uistinkalastuksesta. Tämä raamattu on siis tämmönen kirja kuin Uistinkalastus. Jens Bluk Hansenin tekemä erinomainen kirja uistinkalastuksesta. Ja täällä lukee sivulla 95 niin vähän uistimista. Mä luen täältä pätkän, mä laitan lasit päähän, niin mä en mokaa tätä juttua. Kun kaikki otetaan huomioon, niin siihen mitä siiman pitää ripustaa vaikuttavat erilaiset kalavedet, syvyydet, virtausolosuhteet, kalan mielipaikat ja kalan koko. Monet suuret taimenet saadaan lusikalla ja monet suuret taimenet ovat kannibaaleja. Ja sitten seuraavalla sivulla. Taimenen kalastuksessa lusikka on suvereeni. Tuskin kukaan voi moittia minua siitä, että annan tästä viestä näin positiivisen arvion, jos he ensin saavat nähdä sen tositoimissa. Se on yksinkertaisesti monessa tilanteessa tehokkain. Siinä. Näin luki Raamatussa. Älkää uskoko mua, uskokaa Jenssiä. Jens tietää nämä jutut paremmin kuin minä. Lusikkauistin. Sitten vielä
pikkasen filosofiaa loppuun. Kaikki nämä uistinmallit on erittäin kalastavia. Mielipiteet on mielipiteitä. Mä voisin lähteä pelkällä vaapulla kalastamaan Lappiin ja en usko, että siitä tulisi ongelmia. Tai pelkällä lipalla. Mun mielestä oleellisempaa, tai kaikkein oleellisen asia tässä kalastuksessa on löytää ne kalapaikat ja sitten osaa käyttää sitä uistinmallia, mitä käyttää. Ja mä oon tuota käsialaa maininnut tässä ja mainostanut tuossa mun edellisessä perhovideossakin, niin käsiala on mun mielestä erittäin tärkeä osa kalastusta. Käsialalla pystyy vaikuttaa tosi paljon uistimen uintiin. Eli uistimia kannattaa uittaa esimerkiksi silleen, että välillä lopettaa kelaamisen, se uistin vajoo pohjaan, aloittaa taas kelaaminen, vajoo pohjaan. Se on erittäin tehokas tapa kalastaa esimerkiksi lusikoilla. Tai toinen, että jos otetaan vaikka vaapuista, vaaput on ehkä parempia sillä, että kelaat vähän aikaa, ja sitten pikkuhiljaa leijutat vaappua alaspäin taas jatkat kelaamista. Tai sitten että pikkuhiljaa saa nykivää liikettä siihen. Eli käytännössä käsialalla voi vaikuttaa jokaisen näiden uistinmallien ottavuuteen todella paljon. Sitten jos pikkasen vielä virtaavasta vedestä puhuu, että järvikalastussa mun mielestä lusikkauisten on suvereeni. Voi olla, että virtaavassa vedessä valitsisi siis vähän toisin, eli virtaavassa vedessä varmaan käyttäisi enemmän liitsejä kuin lusikkauistinta. Ja sitten virtaavassa vedessä mä keksin vaapullekin enemmän käyttöä. Mutta semmoista. Siinä tuli paatoksellista tarinaa uistimista. Jos jaksatte, niin eriäviä mielipiteitä saa heittää tonne kommentteihin. Jokaisella ihmisellä on vähän erilaiset jutut, mistä tykkää, ja jokaisella ihmisellä on erilainen käsiala. Jotkut jutut toimii toisilla, jotkut ei. Se kuuluu tähän hommaan. Pääasia, että on kivaa vaan, niin siitähän tästä on kysy. Mutta kiitos katsomisesta. Tykätkää kanavasta, jos koitte, että tässä oli jotain järkevää. Jos ette kokenut, niin tykätkää silti. Ei se ketään haittaa. Mutta palataan taas asiaan. En tiedä, mistä teen seuraavaksi juttua. Jotain teen jossain välissä. Kiitos katsomisesta ja morjens.